Kyllä tommonen tavan tällä, kun miettii, että musta tää urheilijaelämä oikein on, niin tää ei tulisi kyllä ensimmäisenä mieleen. Smoke your ass. Energia ei ole täysin imeytynyt. Tässä talossa on kyllä semmonen erikoisuus, mitä en olisi uskonut löytyvä. Joko kuulet kutsun Afrikkaan, sinne missä ilma on ohuempaa. Vekotien suora jo odottaa, niin hiekoin on hiottu monta juoksijaa. Pieni kylä, mut isot muistot saa, aina sinne palaamaan, missä paikallisetkin sut jo tunnistaa. Ja tiedät, oot Dahlströmissä taas. Tervetuloa vlogiin ja tervetuloa takaisin taas tänne Dahlströmiin, että tällä harjoituskaudella tehtiin nyt tälleen, että tultiin toiseen kertaan taas tänne Etelä-Afrikkaan leirille, että vuodenvaihteessa tosiaan oltiin 4,5 viikkoa ja nyt on sitten hyvin vastaavanlainen setti luvassa, että 4,5 viikkoa kovaa harjoittelua täällä Etelä-Afrikassa ja sitten palataan Suomeen ja siinä vaiheessa alkaakin sitten olemaan jo kesän kisakausi hyvin lähellä. Tänne ollaan tultu taas maailman ääriin, että päästään juoksumaan tällä hiekkatiellä taas. Se olisi leirin ensimmäinen VK nyt sitten, että se on vähän niinku se merkki, että lähtee leiri silleen niinku kunnolla käyntiin. Tällä kertaa ollaan taas eri talossa ja täällähän on semmonen juttu, että suihkussa pystyy käymään ainoastaan tämmöisessä ulkosuihkussa. Aamulla oli kilsa ja 2 kilsan pätkiä ja nyt sitten iltapäivällä tommonen intervalli siihen vielä päälle. Eli ensimmäinen leirin VK-päivä nyt sitten saatu pakettiin. Ja ehkä vähän samanlainen fiilis kuin mikä oli vuodenvaihteessakin siellä niissä leirin ekoissa VK-treeneissä. Että vähän semmonen niinku pikkusen ehkä raskaan tuntunen fiilis ja ehkä niinku fiilis on semmonen niinku, että hapot vois olla korkeammat kuin mitä sitten happomittari näyttää. Et mä ehkä tässä kohti vähän just ehkä tulkitsin sen ehkä silleen, että ehkä niinku energia ei ole täysin imeytynyt tai jotain semmoista. Mutta jos se tosiaan energiatasoista johtuu, niin koittaa vaan nyt saada sen kuntoon ja sitä kautta lähtee sitten varmasti askelkin kevenemään. Tässä talossa on kyllä semmonen erikoisuus, mitä en olisi uskonut löytyvän. Tästä nimittäin kun mennään sisään, niin täältä löytyy sauna. Eikä niinku ihan mikä tahansa sauna, vaan oikeastaan ihan täysin suomalainen sauna. Siinä mielessä nimenomaan suomalainen sauna, että on harvian kiukat ja kaikki. Etelä-afrikkalainen kikka saunan lämmitykseen. Että täällä ei ole tuohta, mutta täällä käytetään käpyjä. Kuulemma toimii erittäin hyvin. Kohta se nähdään.
niin hidas pätkä, että videoita ei saa käyttää. No mä nappaan tosta kun te lähette, niin lähtekää vähän terävämmin sitten. Päivän ensimmäinen VK tehty. Yhtenä vedoista oli 12 minuutin yhtäjaksoinen VK-pätkä, mikä on silleen, no, pidempi kuin mitä mä yleensä teen korkealla. Mutta hyvin se meni. Ei ollut silleen mitään ongelmaa. Että ihan kiva oli, että sai vauhin pysymään tasaisena ja haput oli kohilla ja näin. Että iltapäivällä sitten takaisin tänne tielle vetämään sitten VK-nelkkuja. Kaikki aiemmat tiedot täällä Etelä-Afrikassa, niin mehän ollaan oltu siinä vuodenvaihteessa, mikä tarkoittaa sitä, että täällä on silloin kesä. Ja nyt ollaan sitten ekaa kertaa tässä niinku keväällä, mikä tarkoittaa sitä, että täällä on syksy. Ja kyllä se täällä vähän myös näkyy silleen, että puissa on tolleen selkeästi syksyn sävyjä ja ilmakin on vähän semmonen viileempi, että sen siinä niinku huomaa. Että eihän se meidän niinku treenaamiseen ollut mitenkään liian kylmä tai näin, mutta että siihen niinku oikein hyvätkin kelit ollut tässä nyt, ainakin nämä ekat päivät, mitä ollaan oltu. Mutta kyllä se niinku kuitenkin huomaa, että täällä syksy tekee tulojaan sitten, kun Suomessa on samaan aikaan kevät. Ensimmäinen 10.400 tehty. On kyllä ihan hyvän tuntunen fiilis. Jotenkin paljon parempi jalka kuin silloin muutama päivä sitten, kun teki niitä ensimmäisiä intervalleja. Nyt jotenkin on semmonen kivan kevyt askel, niin kivahan tuossa noita sitten juosta. Että vielä olisi 20 jäljellä. Alright. Good job, man. Vähän pimeäksi meni. Sanotaan, että 10 minuuttia aiemmin kun niin olisi ollut ihan ok. Että nyt joutui viimeiset vetämään aika hämärässä. Ja loppuverkan varsinkin täällä on ihan tämmönen... Mieti kun nyt olisi lähtenyt tekemään tuohon vetoon. Niin, toi on ihan pimeä toi meidän. Tossakin kun loppuverkat, niin lepakoita vaan lentelee. Kuivia on polttoput. Kertaa juostas tosta ylämäki ylös. Vedetään kolmistaan, niin me vetää, ei me muut kärsitään. se saa ottaa katsotaan nyt, että kuka siinä juoksee kädessä ja kuka peissä.
niin otetaan vielä kunnon house tour tästä meidän talosta, missä nyt ollaan. Tää on nimittäin aika erilainen verrattuna aiempiin vuosiin, mitä ollaan oltu. Tää on oikeastaan vähän niin kuin olisi Suomessa kesämökille tulossa. Tämmönen kunnon hirsimökki. Tämmöisen näköinen se on sitä pihalta. Meillä on aika iso tää tontti tässä kaiken kaikkea. Tästä mennään sisälle. Tästä tullaan meidän olohuoneeseen. Löytyy kenkäkokoelmat ja täällä porukka on paikalla ja tulet on pesässä ja kaikkea. Tossa on meidän lämmitin. Sanotaan, että tää talo on ollut vähän kylmä tälleen niin kuin Afrikan tälleen syysaikaan. Tässä on meidän ruokapöytä ja se on itse asiassa myös biljardipöytä. Ei olla vielä pelattu, mutta kattokaa seuraava vlogi, niin siinä me pelataan biljardia tällä. Tässä on keittiö. Tästä kun mennään, niin löytyy kylppäri. Sisäsuihku on tossa, eli siis se ainoa suihku ei ole siellä ulkona, vaan se on myös tässä suihku, mutta itse asiassa on tullut enemmän käytettyä sitä ulkosuihkua kuin tuota sisäsuihkua, että se on vähän niin kuin parempi. Tässä on Tommin huone, siitä löytyy hierontapöytäkin. Aktiviteetteja meillä tässä talossa tosiaan löytyy, jos tosiaan ruokapöytä on ja biljardipöytä, niin sen lisäksi on sitten ihan heittokirvestä lähtien ja tuossa on jousipyssyä ja ritsaa ja tuossa on pingissetti. Meillä on myös darts-taulu ja sitten vielä kitara, mitä on itse kyllä tekenyt soitellut. Tästä mennään yläkertaan. Päästään Emilin huoneeseen. Tässä on sitten mun ja Topin huone. Tässä on meidän vessa. Tästä kun mennään alakertaan, niin täällä on alakerrassa sitten vielä oma kuntosali. Tässä on vielä suoraan kiinni sitten tämmönen erillinen mökki, missä on Mike ja Julia nyt sitten. Ja suoraan tän alla on se meidän sauna ja tossa on se meidän ulkosuihku. Täältä näyttää sitten Mike ja Julian maja. Semmonen talo menee nyt tällä kertaa. Se missä oltiin tammikuussa, niin se on kyllä erittäin hyvä, mutta niin on kyllä tämäkin. Kun tällä kaudella on viettänyt nyt sitten joulun ja uuden vuoden ja nyt sitten pääsiäisen täällä Dalströmissä, että tää on selkeästi lomakylä tää Dalström, että tää selkeästi aina vilkastuu tää kylä aina niinku juhlapyhien aikaa ja muutenkin ehkä silleen viikonloppuisin huomaa, että täällä on vähän enemmän porukkaa. Mutta nyt kun on ekaa kertaa tosiaan pääsiäisenä täällä, niin tuntuu, että onko tää nyt lopulta kuitenkin se Dalströmin pääjuhla, että täällä jotenkin tosi paljon tuntuu, että on ihmisiä ja semmoista niinku tapahtumaa tässä kylällä. Mutta on meilläkin tässä luvassa pientä pääsiäisaktiviteettia. So there are 8 eggs. 8 eggs. And the one who finds the most eggs is gonna get the golden egg. Fuck yes. Did it okay? Are you ready? Yeah. The golden egg. I don't know what it is. First win of the year. You know what it is? First of many. It's chocolate, I think. It's Joko kuulet kutsun Afrikkaan, sinne missä ilma on ohuempaa. Pekotien suora jo odottaa. Niillä hiekoilla on hiottu monta juoksijaa. Pieni kylä mut isot muistot saa. Aina sinne palaamaan, missä paikallisetkin sut jo tunnistaa. Ja tiedät, oot Dalströmissä taas.
ennen kuin tänne leirille lähti, niin tuli taas kokeiltua vähän uutta, että sain kotiin semmosen alppiteltan, joka viritettiin siihen sängyn päälle. Ja se on siis ajatuksena, että se toimii vähän samalla tavalla kuin semmonen alppimajakin, että se silleen simuloi sitä vähähappista ilmaa, mikä täällä korkealla sitten on. Ja tosiaan tarkoituksena on se, että siellä niinku saisi sitä niinku sopeutumista jo nopeuttua sille, että sitten kun tulisi tänne, niin olisi niinku jo paremmin sopeutunut siihen vähähappiseen ilmaan sitten, että mä nukuin siellä tosiaan 2 viikkoa ennen kuin mä tulin tänne leirille. Ja se oli kyllä aika erikoista touhua se alppitelttailu sitten kotona, että se laite, mikä teki sitä vähähappista ilmaa sinne, niin piti kovaa ääntä ja sitten se teltta oli semmonen just semmonen ilmatiivis, että se tuli niinku tosi kuumaksi siellä kun nukkui ja sitten hiilidioksiditasot kanssa nousi siellä tosi herkästi. Et oli se kyllä semmoista, että aina kun sinne iltasi kömpi sinne telttaan sisään, niin mietti vähän silleen, että kyllä tommonen tavantalla ja kun miettii, että millaista tää urheilijaelämä oikein on, niin tää ei tulisi kyllä ensimmäisenä mieleen. Ja sitten kun sillä tosiaan oli 2 viikkoa nukkunut ennen tänne leirille lähtöä ja tää leiri sitten alkoi, niin ensimmäiset päivät toki niinku kuulosteli erityisen hyvin silleen, että onko tässä nyt niinku paremmin sopeutunut sen telttailun ansiosta. Ja fiilis oli kyllä semmonen, että hyvinkin vastaavat tuntemukset kuin mitä aiemmilla leirillä. Että oli semmonen, että oliko sitä telttailusta nyt mitään hyötyä. Mutta tässä kun leiri on edennyt, niin on kyllä ollut oikeinkin hyvää kulkua nyt noissa treeneissä. Et sitä mä oon nyt sitten miettinyt, että oliko sitä telttailusta sitten kuitenkin hyötyä. Että saa nyt nähdä sitten, että tuleeko se jatkossa sitten käyttöön toi teltta. Fuck, he's still alive! Get him! Get him! Oh! Nice. Oh! Kui se lentis. What do we get? What's the damage? Is it still alive? This is not alive. Täällä ollaan taas Turussa mäessä, mutta nyt meillä on aika iso porukka tässä niinku vetämässä, että iso ryhmä, missä päästään tekemään treeniä. Meidän oli tarkoitus mennä tänään radalle, mutta siellä saatiin tietää, että radalla on vähän tapahtumaa, että sinne ei nyt pääse juoksemaan, niin tullaan sitten tähän mäkeen vetämään. Sama treeni tosiaan kuin viikko sitten, että 20 kertaa 200 metriä tää mäki ylös. We are done. Mike, you smoked us. Smoked your ass. How do you say that? Mä tuosin teidät. Mä tuosin teidät! No, miltä tuntuu, kun meidät tuottiin? No siis se oli semmonen reality check. Otettiin niin totuutta silmiin. Ei siinä ollut. Ei meistä tullut mäkikuninkaita tänäkään vuotena. No mutta sä voitit kuitenkin laktaattikisa. No laktaattikisa tuli joo kyllä. Mike, you had 7.9 or what did you have? No, 8.7. 8.7. I had 16.9. Almost double. Ai. Not even double, Jonas. Not even. Joo, leiri täällä vielä jatkuu, mutta palataan siihen loppuleiriin sitten seuraavassa vlogissa. Eli tässä vaiheessa paina tykkäys, tilaa kanava. Paljon kiitoksia Super Thanksille ja kippari kuittaa. Mike, why are you buying us a Coke? Because we had 4 minutes at rest. Mm-hmm. Nelia. Yes, yes. And I started after 3.5.